päätyy veteen, water, which is kind of elämänvesi, it's life. Jaana Kouri, kerro vähän itsestäsikin myös muutama sana. Joo, kiitos. Joo, mä olen sellainen melko moniroolinen ihminen elämäni aikana, niin kuin monet varmaan teistäkin, jotka elävät pitkään. Ainakin niin pitkään kuin minä nyt olen elänyt, en yhtä pitkään kuin kaikki teistä, mutta joutuu elämänsä aikana tekemään aika monta asiaa. Ja mä olen itse kouluttautunut uskontotieteen maisteriksi joskus viime vuosisadalla, 80-luvulla. Sitten mä olen sen jälkeen toiminut luokanopettajana 15 vuotta ja kouluttanut itseni niin kuin kasvatustieteen maisteriksi. Ja sen jälkeen mä palasin Turkuun. Mä olen aina kirjoittanut paljon, rakastanut kirjoittamista. Palasin Turkuun ja uskontotieteen pariin tekemään väitöskirjaani ja niin kuin luovan kirjoittamisen kautta. Eli minun mielestäni niin kuin tiede ja tieteellinen teksti ja tietoteksti on luovaa, vaikka sitä niin paljon usein parjataan. Ja tämä vie osin myös tähän koko aiheeseen siitä, että kun mä ajattelin, että täällä on niin taiteilijoita, niin kuin kirjailijatkin ovat, täällä on tiedemiehiä, tutkijoita ollut mukana, sitten on ollut erilaisia ihmisiä, joita nämä asiat kiinnostaa, mihin Tuula on meitä tänne kerännyt ympärillä, niin mä tein sellaisen esityksen, mihin mä yritän ottaa niin kuin huomioon erilaisia näitä asioita omasta tutkimuksestani. Sen lisäksi, näiden roolien lisäksi, niin mä olen harjoittanut shamanismia yli 20 vuotta. Eli mä olen nyt, jos katsotaan näiden päivien kannalta, niin mä olen sellainen henkilö, joka on tehnyt tutkimusta itse, mutta sitten mä olen myös ollut välittäjänä, toiminut shamanina, eli sen niin sanotun henkimaailman ja tämän todellisuuden välillä. Ja pyrkinyt myös omassa tutkimuksessani pohtimaan sitä, että mikä on niin kuin tutkijan rooli. Eli mä oon ajatellut, että kun mä kerran yhtenä ihmisenä, että olen tällaiseen paikkaan joutunut, niin mä voisin näitä asioita myös miettiä ääneen täällä tänäänkin. Ja tämä otsikko, niin Akan virta asian vierestä sisältää ajatuksen siitä, että Akan virta on vanha suomalainen sanonta, mutta se on ihan fyysinen todellisuus tässä ulkopuolisessa ympäristössä. Eli Akan virta on sellainen asia, että jos tässä esimerkiksi tämä kuva on kylästä, mistä mä oon tehnyt tämän mun tutkimuksen, niin mennään siihen kohta. Niin tässä on sellainen virta, jonka nimi on strömi ihan ruotsin kielellä. Ja niin se virta, tämä iso virta Kustavin eteläosasta pohjoiseen halkaisee koko kunnan ja sitä käyttävät monet veneilijät sen takia, niin siinä kulkee hyvin vahva virta, joka kulkee usein niin kuin ihan suoraan etelästä pohjoiseen. Ja tämä kylä, mistä mä oon tehnyt tutkimuksen, sen nimi on Lypyrtti, mutta se on myös Lypertö, eli se on tämmöinen rajanpitäjä, kielirajalla ollut 1600-luvun ihan tasan rajan päällä. Siellä on asunut sekä ruotsinkielisiä että suomenkielisiä ihmisiä. Niin tämä kylän keskusta, niin se on niin kuin tässä. Eli sen kylän keskellä on vesi. Sen kylän keskellä ei ole kirkkoa. Että tämän kylän kirkko on sitten Kustavin keskustassa oleva Kivimaalla sijaitseva kirkko 16 kilometrin päässä, missä sitten ihmiset kävi aikoinaan veneellä ja myöhemmin sitten autoilla niin kylä Jumalan palveluksessa. Mutta se, että kun kylän keskellä on vesi, niin silloin pitää, kun käydään muiden ihmisten luona, niin osata ottaa huomioon kaikki virrat. Niin tämä Akan virta on virta, joka kulkee tämmöisiä päävirtauksia vastaan. Et ne, jotka on kulkenut merellä, niin tietää, että jos päävirtaus kulkee tästä, niin Akan virta kulkee täällä niinku rantoja pitkin. Siitä tulee se ruotsinkielinen sanonta Kärringen mot strömmen. Joo. Hyvä, nyt mä saan sen tietää. Joo. Onko se eddy? Some streams also eddy. Against the currents. Joo. Ja sitä käyttää sitten, se miksi on akavirta, niin ehkä sen takia, että naiset on paljon soutaneet aina niin kuin miehetkin, mutta naiset on oppinut käyttää tällaista enemmän niin kuin näitä akavirtoja hyväkseen, koska se välttämättä tämä käsivoima soutaessa ei ole ollut se, että on mennyt suoraan virtaa vastaan,
vaan akavirta on se, joka menee niin kiemurreelle, se ei koskaan yleensä mene suoraan asiaan, eli suoraan yli, vaan se kulkee niin kiemurreelle ottaen huomioon kaikki niin valtavirrat ja ne vastavirrat. Ja tämä akavirta, jos se nyt ihan suomentaa, niin se voisi sanoa, että se on niin vastavirta. Ja nyt kun mä lähden kertomaan tätä mun tutkimuksestani ja mitä mä sieltä löysin ja millaisia yhteyksiä sillä on myös niin rituaaliin mun omasta mielestäni, koska sitten taas shamanistisessa toiminnassa niin mä oon tutkinut aika paljon rituaaleja, niin mä ajattelin, että tässä voisi niin tutkijat, jotka kuuntelee tätä, niin ehkä löytää myös omasta tutkimuksestaan sellaisia mahdollisuuksia ymmärtää rituaalia, mitä se on. Että mennään mahdollisimman konkreettisen kautta niin kuin ymmärtämään rituaalia. Ja tässä oli jossain vaiheessa, niin puhuttiin, Susan taisi olla siitä, joka puhui siitä, että tämmöinen niin maaginen tietoisuus on tämmöinen niin kuin aikatila. Niin mä oon itse käyttänyt tästä vastaavasta ajattelusta siitä, että mä oon ottanut koko tutkimukseni mukaan sellaisen käsitteen kuin ympäristö, joka ei tarkoita pelkästään niin kuin luonnon konkreettista ympäristöä tai tavara tai esine tai sosiaalista ympäristöä, vaan se on niin kuin kaikki, mikä on ihmisen ympärillä. Ja sitten kaiken lisäksi, sen lisäksi vielä se ympäristö kattaa meidät niin, että meistä tulee niin kuin tämmöisiä niin kuin ihon ylirajaisia tai niin kuin ihmisiä, näissä on just englanninkielisiä käsitteitä, transpersonal ja muita, että no joo, olkoon nämä englanninkieliset. Mutta se, että ympäristö vaikuttaa meihin, niin se on myös se ympäristö on meissä sisällämme. Et tässä ihon kohdalla ei kulje rajaa. Siinä on raja, mutta se on mahdollisuus ylittää. Et se mitä ihmisessä tapahtuu, niin se saattaa niinku johtua siitä, mitä ympäristössä tapahtuu ja johtuukin siitä. Eli tämä tietynlainen niin kuin samanina toimiminen niin on opettanut minua aika vahvasti käsittää sen, että on monia sellaisia tilanteita, mistä täytyy ottaa huomioon se, mitä just nyt esimerkiksi tässä ympäristössä, missä me ollaan, tapahtuu yhtä aikaa ja miten se niin kuin kaikuluotaa siihen, mitä mä itse ajattelen tai mitä mä tunnen. Tämä on siis ihan, että kuin keksis pyörän uudestaan, mutta ottaa se hyvin vakavasti. Ja tähän kaikkeen liittyy myös niin kuin tällainen merkkien lukeminen sun muu. Ja sitten samaan aikaan, kun mennään tähän mun tutkimukseen, niin mä pyrin selittämään tätä esimerkkien kautta. No tässä on yksi Hilma, joka on Luotsin leski. Eli hän on yksi näistä paikallisista asukkaista, jotka ovat asuneet joskus tässä Lypyrtin kylässä. Mä oon itse kerran ehtinyt tavata hänet, että hän kuoli just ennen kuin mä sitten tulin kylään noin 25 vuotta sitten. Ja tässä kylässä ei kukaan asu enää paikallisesti ympäri vuoden. Ja se johtui siitä, että 1961 Merenkulkuhallitus päätti, että luotsaaminen tämän Strömin kautta ja Strömin luotsiaseman kautta lopetetaan. Ja siinä on tuo valkoinen rakennus, on tämmöinen luotsiasema Strömin rannalla. Ja tämän päätöksen johdosta niin pikkuhiljaa luotsien oli siirryttävä muualle luotsaamaan, perheet siirtyi pois siitä paikastaan ja nämä luotsien talot jäi niiden jälkeläisten kesämökiksi. Ja nyt nämä nykyiset lypyrttiläiset, joita mä oon haastatellut, niin he on sitten näiden paikallisten jälkeläiset. He muistaa kaiken lapsuudestaan tai nuoruudestaan ja vanhempien puheesta, mutta näitä paikallisia vanhuksia oli ehkä, mä oon pystynyt niinku 5 sellaista haastattelemaan, jotka on elänyt siellä ympäri vuoden. Ja tässä ympäristösuhteessa on äärettömän tärkeää se, että ihminen eläisi ympäri vuoden siinä paikassa, missä hän on, jotta hän näkee sen koko vuoden syklin. Ja tämä koettu, kerrottu ja kirjoitettu ympäristö on tämä mun väitöskirjatutkimuksen, minkä mä yritän saada ensi vuonna julkaistua tästä kylästä. Ja tässä on nyt tutkijoille näitä, että mitä mä oon käyttänyt niin kuin tieteessä näitä menetelmiä. Niin yksi on tämmöinen kuin muistitietotutkimus. Tämä muistitieto on niin kuin suullista historiaa, eli puhuttua historiaa. Ja se, että miten puhutun historia, sehän tarkoittaa sitä, että mä oon haastatellut ihmisen, miten mä sen haastattelun kautta pääsen niin kuin menneisyyteen, siitä mistä he puhuu. Ja tässä on erittäin oleellinen, mikä liittyy myös rituaaliin, on se, että rituaali on aina vuorovaikutusta.
Et samoin esimerkiksi tänään, kun meillä on tämä seremonia, niin me laitettiin Tuulan kanssa se nimi sinne aika ajoissa, että se on niinku kiitosseremonia, mutta se on rituaali. Et ne, jotka siihen tänään osallistuu, niin te olette niinku vuorovaikutuksessa, mitä siinä tapahtuu. Et siinä ei tarvitse tehdä mitään, ei tarvitse pelätä, kun ihmiset pelkää, että ne joutuu johonkin hankalaan tilanteeseen. Te olette mukana, mutta siinä ollaan niinku vuorovaikutuksessa. Ja tämä on aika iso ero esimerkiksi teatterissa ja teatteriesityksen ja rituaalin ero on yksi se, että siinä ollaan niinku, totta kai esitykset pyrkivät niinku vuorovaikutukseen yleisön kanssa. Mutta rituaalissa se, mikä siinä tapahtuu, se tapahtuu nyt ja tässä. Hankala selittää. No sitten tämä mikrohistoriallinen menetelmä yhdistettynä tähän niinku muistitietotutkimukseen niin on sellainen, että mikrohistorian menetelmä on vähän niin kuin salapoliisina toimimista. Että jos sä esimerkiksi haastattelussa niin joku kertoo jotain, niin sä kiinnität johonkin tiettyyn asiaan huomioon, niin sä lähdet kuin salapoliisi niin kuin jalan ja johtolankoa pitkin menemään, että mitä tämä tarkoitti, ja sä seuraat sitä. Että sä et välttämättä tee sellaista niin kuin, yleensä niin kuin suuren kokoelman keruun, että sä katsot, että mitä eniten jotain asioita on, ja niiden pohjalta sä lähdet tutkimaan jotain, vaan sä saatat joku pienen ja yksittäisen asian niin kuin perässä lähteä tutkimaan asiaa. Ja silloin sä lähdet niin kuin rakentaa sellaista, mä puhun siitä niin kuin merkitysverkosta, että ihminen tuottaa mun kanssa yhdessä haastattelussa jonkun merkityksen. Ja mä kiinnitän siihen huomiota ja sitten mä lähden sitä seuraamaan, sitten mä menen jonkin muualle ja siitä niin kuin sen johdattamana mä lähden kutoon niin kuin merkitysverkkoa. Ja tämä merkitysverkko, niin sen pystyy niin kuin käsittämään tieteellisesti tämmöisen Bruno Laturin teorian niin kuin kehyksenä. Hän on sosiologi ja hän puhuu vaan niin kuin lähinnä ihmisten välisestä toiminnasta ja miten hän halusi kirjoittaa, mitä on yhteisö, niin kirjoittaa se uudestaan. Ja hänellä on tällaisia käsitteitä, kun tässä on esimerkiksi ensimmäinen epävarmuuden lähde, että se, että esimerkiksi kun mä lähdin tutkimaan kylää, niin nyt mä teen kylätutkimuksen, niin mulle tuli melkein heti vedettiin niin mattolattia, mikä matto jalkojen alta pois. Et mä huomasin, että ei siellä mitään kylää olekaan. Ei nämä ihmiset edes koe mitään, niin kuin, että ne olisi kyläläisiä. Ja sitten mä rupesin miettimään, että no mitä tutkimusta mä tässä ihan selvästi teen, että miksi mä oon kiinnostunut näistä asioista. Ja mä lähdin niin miettimään enemmän sitä, että mikä on näille ihmisille tärkeää. Että mä haluan tutkia sitä, mitä nämä tuo siihen mun tutkimukseen. Että mulla ei ole niin valmis teoria ja sitten mä yritän pakottaa sitä ihmisille. Mä teen kylätutkimusta, teidän on oltava kylä. Vaan se, niin kuin, että mikä teidän mielestä on tärkeää. Ja näiden kahden muistitietotutkimuksen ja mikrohistoriallisen menetelmän yhdistelmänä, sitä tehdään muutenkin, että mä en ole mitenkään eka, niin sen avulla pystytään niin kuin menemään sellaisiin asioihin, että niin kuin esimerkiksi tämä Latour puhuu tästä, että mikä matters of concern, eli huolenaiheet, niiden ihmisten omat huolenaiheet, niin me pystytään niin kuin niitä hakemaan menneisyydestä, että mikä niille on ollut siellä menneisyydessä oleellista ja mistä ne puhuu, mitä ne on kokenut siellä menneisyydessä, mikä silloin on ollut tärkeää. No sitten tämä mun tutkimukseni muuttui tämmöiseksi niin kuin aikapaikkatutkimukseksi. Ja nämä kylässä niin huomasin, että ei siellä ole mitään yhteistä käsitystä ollut jostain kylästä. Ei nyt, ei menneessä, eikä ehkä tulevaisuudessakaan. Vaan siellä oli tämmöisiä erilaisia paikkoja, mitä ne piti merkittävänä. Yksi oli luotsiasema, siellä oli tiettynä aikana tapahtunut kauheasti kaikki, siellä oli pohdittu asioita. Eli nämä on tämmöisiä niin neuvottelun keskuksia, mihin ihmiset kiinnittää huomiota ja siitä puhutaan ja keskustellaan. Sitten oli tämä Kekoniityn laituri, joka on tuossa oikealla kuva, talvinen Tapanipäivän kuva, joka on se paikka, minne tuli jossain vaiheessa 2 kauppa-autoa ja postiauto ja mistä nykyään mennään saariin, ja mikä on tämmöinen tärkeä paikka ollut. No sitten on ollut Alastalon maatalo, se on tämä Holterkiven esikuva, tila on tässä kylässä. Tai sitten esimerkiksi yksi oli kauemmas historiassa, Suomen sodan aikaiset nämä messinkirenkaat on ihan siellä kallioissa, että se Lahti, siitä puhuttiin paljon, että se oli tärkeä juttu. Oliko se kuitenkin kartalla ikään kuin näissä maanmittausrekisterissä yhtenä kylänä? Se on niin kuin Alastalon tilan rajat, on sen kylän rajat, jos haluaisi pistää. Ja ne on sitten vähän vaihdellut ajan kuluessa. Onko toi 2 saaren välissä vai jossain Mannersuomi tällä oikealla? Joo, siinä on, ei siinä ihan Mannersuomi ole, mutta siinä on aika iso saari siinä reunassa.
Ja sitten siinä on 3 suurinta saarta, jotka sen kylän muodostaa. No sitten tästä näin, että mikä oli nämä, että monet sanoo, että ne ihmiset vaan muistelee menneitä ja niillä on vaan valtava kaipuu ja kaivo menneisyyteen, että mitä vanhoja muistelemaan. Et jotkut jopa sanoo vanhimmistakin, että mitä näistä muinaisia täytyy kertoa. Mä kuuntelin kuitenkin tarkkaan sitä, että mitä ne halusi sanoa, ja siellä oli joitain yhteisiä asioita, mitä ne jatkuvasti toisti. Yksi oli se, että ne rupesi kertoa mulle kesken haastatteluun, kun oltiin mietitty historian asioita ja mitä tapahtui ja no mitä siitä. Ja sitten mä yritin ottaa tämmöisiä arkipäiväisiä asioita puheeksi, että no oliko teillä lehmä, lammas, millaista oli ja näin. Niin jatkuvasti ihmiset rupesi kertoa soutamisesta. Ja soutaminen ihan sellaisena tarkkana kuvauksena, että just esimerkiksi tämä Akanvirran kuvaus, että miten mennään, miten soudetaan Akanvirtaa. Ja sitten kun tulee pohituuli eli pohjoistuuli, että mihin sä sit menet? No sit sun pitää ottaa huomioon ne virrat siinä. Ja tämän tyyppisiä ihan A, B, C, kuinka soudetaan. Mulle tuli vaikka kuinka paljon. Sitten oli toinen, mihin he kertoi mulle aika paljon, oli miten jää ylitetään. Ja sitä sanotaan jään kokemiseksi, että kun kuljetaan jäällä. Miten sä koitat sitä? Ja mä kiinnitin enemmän huomiota tähän ympäristösuhteeseen, että kysymys on nyt ennen kaikkea vedestä. Että se on se, mihin nämä ihmiset kiinnittää huomiota. Vaikka ne olisi kiinnostunut kylähistorian tallentamisesta ja vaikka mistä, niin siitä vedestä puhutaan, vesi. Ja totta kai, se on saaristokylä. Totta kai se vesi on niiden jutuissa mukana. Mutta aika tämmöisellä aikaan ja paikkaan kiteytyvällä vertauskuvallakin. Et kun mä lähdin katsomaan niitä soutamisen kuvauksia, niin mä rupesin tekemään myös sitä, että mä tein haastattelut soutamalla. Et mulla oli tuossa on tuon veneen kuva, tuommoinen pieni niin sanottu torikassi, eli semmoinen tämän kokoinen ruuhi, mihin mahtuu 2 ihmistä. Ja lähdin sen kanssa tekemään niitä haastatteluja naapurin mukana ja saariin ihmisten luokse. Ja sitten kaiken lisäksi niin tämän paatin ruuhen ne mallikaaret, mistä se vene tehdään, niin mun mieheni löysi naapurin vanhasta navetasta ja hän teki mulle tämän ruuhen. Ja sitten me saatiin selville, että se on semmoisen vanhan luotsikutterin kuljettajan ruuhi ollut, jonka mukaan ne mallinkaarit on tehty. Ja sitten kun mä soudin niiden ihmisten pihaan, niin nehän tajus heti, että toihan on se Asserin vanha paatti, voiko se vielä olla ja niin poispäin. Ja me päästiin sitä kautta ihan kun me oltaisiin menty matka menneisyyteen. Et kun mun kokka karahti sinne heidän raatoihin, niin me oltiin menneisyydessä, me ruvettiin puhua niistä menneisyyden asioista. Ja tästä soutamisesta, jos puhutaan rituaalista, niin siitä tulee on riitti ja rituaali. Tästä soutamisesta tuli mulle selvä riitti, että kun mä lähdin haastattelemaan, mä lähdin menneisyyteen, soutamaan taaksepäin. Ja sitten mä mietin sitä siinä soutaessani, että miten se soutaminen onkin niin hyvä vertauskuva muistiin. Ja tämän muistin merkitys rupesi korostumaan. Ja kun te soudatte, varmaan ehkä olette ainakin veneessä ollut, monet on varmaan soutanut, niin soutaessahan mennään näin, että sä soudat ja sun katseessa on tonne, mistä sä oot tulossa, sä soudat tonnehan sä oot oikeasti menossa. Mutta silloin kun sä näiden soutukuvausten, mitä nämä kyläläiset kertoo, niin niiden mukaan ne korosti sitä, että kun sä soudat tonne päin, niin sun täytyy olla sihti tuolla, eli sihti tarkoittaa katse. Ja sun pitää olla tuolla kiintopiste. Ja jos me lähdetään tulkitsemaan tällaista kertomusta, niin sehän tarkoittaa sitä lyhyesti, että tietääksesi minne sä oot menossa, ja sun täytyy tietää, mistä sä oot tulossa. Ja ne parhaimmat souteet, niiden parhaimpien soutajien kuvauksia oli just, että Arvo souti niin ja näin. Et sen sihti, niin se ottaa tuosta, niin kuin merellä kuljetaan, navigoidaan nykyäänkin ilman purjeveneissä, niin sun pitää ottaa tuolta kiintopisteen, niin kun sä kuljet näin, niin kun sä säilytät sen kiintopisteen, niin sä pääset sinne, minne sä haluat, jos on suora tie. Mutta sitten kun oli tämmöisiä, niin kuin saaristossahan kaikki, mitkään tiet ei ole suoria, että sun täytyy tiettyjen saarien ympäri kiertää tai muuta. Ja joku matka, sun piti monta kertaa vaihtaa sihtiä. Nyt mä oon kulkenut tohon saakka, nyt toi ei enää näy, mun täytyy vaihtaa sihtin paikkaan. Nyt mä menen. Eli se mennään taaksepäin tulevaan. Nyt tähän muuttaa meidän ajankäsityksen. Niin kuin sillä tavalla, että mehän ajatellaan länsimaissa niin, että tulevaisuus on edessä ja menneisyys on takana. Mutta nämä ihmiset ilmeisesti halusi ehkä itsekin tiedostamattaan välittää mulle sitä ajatusta, että meidän täytyy tietää, mistä me ollaan tultu.
jotta me tiedetään, mihin me ollaan menossa. No sitten se yksi asia, mitä mä kuuntelin näissä kertomuksissa, niin oli se, että haluttiin hirveästi tietää, että mikä on sen kylän alkuperä ja mistä se on saanut alkuunsa. Tuossa on nyt joitain noita tutkimuksellisia asioita vielä. Mä voisin niistä sanoa sen verran, että mä otin tähän omaan tutkimukseen myös mukaan sen, että tämän tutkijan kokemuksellisen etnografian. Eli koska mä olin itse niin kuin lypyrttiläinen, vaikkakin uusi lypyrttiläinen, että mä olin silloin ollut joku 14 vuotta siinä kylässä, niin mä sanoin ihmisille, että kertokaa mulle asioita niin kuin lapselle tai että ensin semmoiselle, joka ei tiedä mistään mitään. Et kun mä en tiennyt paljon mitään siitä kylästä, niin silloin ihmiset kertoi mulle paljon asioita. Mutta sitten se, että mä halusin mukaan siihen sellaisen, että koska mä itse siitä kylässä ja on siinä ympäristössä, että miten mä saan kokemukset mukaan, kun tietoa tulee vaikka kuinka paljon, mutta miten mä koen sen ympäristön siellä. Niin tämmöistä termejä voi käyttää kuin kokemuksellinen etnografia tai fenomenologia. Niin sen avulla ajattelin, että mä kirjoitan tutkimuspäiväkirjaa niin paljon kuin mahdollista, ja sitten mä huomasin, että sellaisten asioiden kohdalla, missä mä oon tutkimuksessa mennyt eteenpäin, selvästi niin kuin oivaltanut tai hoksannut jotain asioita, niin ne oli sellaisia asioita, missä mä olin esimerkiksi haastatellut ihmisiä, että ne oli toistanut mulle asioita, ja sitten mä saatoin tehdä samaa asiaa, niin kuin esimerkiksi tämä soutaminen. Niin mä puhuin niistä niin kuin itselleni, että ne on niin kuin merkityksen kiteytymiä. Et silloin mä tajusin, että aha, tästä on nyt kysymys. Ja siirryin tavallaan siinä omassa merkitysverkossani seuraavaan asiaan. Lähdin menemään niin kuin eteenpäin. Sitten on tämmöinen, tämä on eestiläinen Viedas Kulttaan. Se on latvialainen. Latvialainen, okei. Ja hän on puhunut siitä, että näitä voidaan, esimerkiksi kokemuksen kieltä voidaan kääntää, jos sanotaan esimerkiksi käsitteiden kieleksi, niin siinä voidaan puhua samanlaisesta kääntämisestä, kun meillä on translation, tulkin kääntäminen, että me voidaan kääntää asioita. Mutta se, että miten se kääntäminen tapahtuu, niin sitten taas Latour puhuu siitä, että meidän tulisi tämmöisen etnografin tai etnografia on kansankuvaamista. Että tulisi kertoa asioita niin, että me välitetään ne, eli me kerrotaan ne asiat sellaisena kuin me kuullaan tai miten me ne tehdään. Mutta mun mielestä oli hyvä ottaa mukaan niin se, miten ne ihmiset sanoo siitä asioista, plus mun tutkijan kokemuksellinen käytäntö, että miten mä siellä koin ne asiat ja niistä tehdä ne johtopäätökset. Mutta tähän täytyy sitten tieteellisessä kirjoittamisessa aukikirjoittaa hyvin selkeästi, että itse ajattelin tässä näin, koin näin, tutkimuspäiväkirjastani ote, että ne tulee lukijalle sit hyvin selkeäksi, koska on sitä omaa kokemuksellista osuutta siinä. No näistä soutamisista ja hiihtämisistä ja muista, niin ne oli selkeitä myös vertauskuvia tämän elämän taidon tai merkityksen hakemisessa, mitä tässä kylässä on ollut. Eli me ollaan merkitysten jäljellä. Ja jos me haetaan merkityksien ominaisuuksia, että merkityshän on sellainen asia, että siinä on kysymys elämän tarkoituksesta, elämän merkityksestä ja miten niitä siirretään. Niin erittäin oleellinen on kieli ja muisti. Ja ne on myös, jos mennään shamanismin puolelle, niin shamanismista on sanottu, että se on ihmisten kulttuurinen äidinkieli. Eli se on shamanismia, jokainen ihminen pystyy näkemään shamanistisesti tai ymmärtämään shamanistisesti. Mutta sitten on ihmisiä, joista tulee shamaani, vähän ekspertti siinä asiassa. Tässä on näitä paikallisia ihmisiä viime vuosisadalta, eli 1900-luvun 60-luvulta kuvattu tämä, jolloin vielä esimerkiksi siellä kuljettiin soutuveneellä 60-luvulla, niin alkoi tulla ensimmäiset perätuupparit eli perämoottorit sinne. Mutta nämä kuvat mä oon laittanut tähän siihen sen takia, että tavallaan ymmärretään se, että miten vesi on siellä todella olennainen elementti. Se on kulkuväylä. Se mahdollistaa tai estää ihan päivittäisiä toimia. Et jos talvella pystytään kulkemaan jäätä pitkin, niin se jäällä kulkeminen eli jään kokeminen, niin se on hyvin, se miten siinä tullaan taitavaksi, niin sun pitäisi asua siellä kylässä
päivästä toiseen koko vuoden läpi. Et jos sinne menee silleen käymään hiihtolomalla tai joskus viikoksi, niin en sen aikanakaan sä et vielä tiedä, pystyykö sä menemään tuon jään yli vai et sun täytyy pystyä seuraamaan sen jään tilannetta niin kuin pitkään, että sä voisit olla niin kuin asiantuntija sen jään kulkemisesta. Et niitä reittejä mille kerrottiin, että mistä kannattaa mennä, jotka on niin kuin vuosisatojen aikana virtojen mukaan seuraamalla pystytään menemään. Et esimerkiksi saman päivän aamuna, kun on ollut yö, niin sä saatat päästä jostain kohdasta yli. Mutta jos sä menet helmi-maaliskuussa iltapäivällä yrität kotiin siitä samasta paikasta, niin sä voit pudota jäihin. Et ei voi luottaa siihen, että eilähän mä tosta tulin. Tai aamulla. Meille meinas käydä mulla ja mun miehillä, niin just tuona maaliskuisena kertana niin oli tämmöinen tilanne, että meinattiin pudota jäihin sen takia, että luotettiin siihen aamuiseen ymmärrykseemme. Et jotkut paikalliset sanoo, että kesämökkiläiset on kummallisia, kun ne luulee, että jäät on yhtä paksulti kuin leviälti. Se on tätä ymmärrystä. Sitten tästä kolosta, missä on pikkusen vettä, niin tällaisia veteen kuoppia, mihin kerättiin aikaisemmin sadevettä, niin niitä sanotaan saaristossa, tai tuolla ainakin saaristossa, niin kroopeiksi. Näihin saaristolaiset ennen keräsi juomavettä ja makeata vettä. Ja saaristossahan on aina niin kuin paljon puutosta vedestä. Et vaikka siellä on merivettä, suolasvettä kaikkialla, niin se mikä meitä ravitsee, mitä me voidaan juoda, makea vesi, niin siitä on aina ollut puute. Ja sen takia sitä on kerätty ja sitä on haettu kaukaisiltakin saarilta talteen. Et saaristolaiset ei kauheasti ole esimerkiksi saunonut, koska sehän on hirmuista vedenkulutusta, jos ruvetaan pesemään makealla vedellä. Et saunat esimerkiksi oli ihan sisäsaarissa, ei ollut koskaan merenrannalla, ei käyty edes uimassa. Saaristolaisille aikaisemmin niin uiminen oli tosi outoa, että sinne veteen ei pitänyt joutua. Ei mennä siihen tilaan, että voidaan hukkua. Ja se liittyy tähän myös, että kun elinkeino tuli paljon kalastuksesta ja siitä luotsaamisesta myöhemmin, niin siihen tilaan ei antauduta. Ja sen takia esimerkiksi jää ja veden pinta on ollut raja elämän ja kuoleman välillä. Koska sit jos sä putoat sinne, niin se on melkein varma, että sä kuolet. Kun ei edes osattu uida. Sinne ei vaan pitänyt joutua. Ja yksi tämmöinen yliluonnollinen henkiolento, mikä vielä saaristossa joskus kuulee tarinoita siitä, niitä ei paljon enää kerrota, niin on näkki. Ja näkki on useimmiten Sisä-Suomessakin, niin siitä puhutaan, että se on kaivossa. Että näkki on kaivos, pelotellaan esimerkiksi lapsia, että älä mene kaivon lähelle, älä kurkkaa sinne, että sä putoat, siellä on näkki. Tai sitten rannalla, saaristossa tai merenrannalla, järven rannalla, niin näkki on siellä rannalla, joka taas on niin maan ja veden välinen raja. Eli näissä rajapaikoissa on aina usein näitä henkien kohtaamisia ja yliluonnollisia asioita. Näkki on saattanut, jos sä menet rantaan, näitä on paljon esimerkiksi Ruotsissa näitä näkkitarinoita. Et jos joku on kiinnostunut näkistä, niin Ruotsin kansanperinteessä on tosi paljon. Virolahdella sen nimi oli Taarasti. Tulee Staraja. Ja se oli vaan Virolahden Hapanpellin juhlilla, se oli puettu semmoiseen veden autioksi. Ja sitten sieltä käännettiin Virolahdella niin nämä Taarasti, koska se oli lähellä Venäjää. Joo. Ei näkki vaikka lapsena, vaan kyllä näkki asu kaivassa. Mua on peloteltu. Joo. Ja just se, että jos sä menet rannalta, niin saattaa vetää syvemmälle, että sä hukut. Just niin, just noin on peloteltu. Joo. Ja tää näkki, mutta se on myös Skandinaaveissa enemmän, niin näkki on myös muusikoiden tää muusa. Se soittaa viulua rannassa. Mutta sitten sitä on sanottu myös, että se saattaa olla se, että vesi on niin houkutteleva. Kun katsoo vettä, että sinne tekee mieli, että se on vähän niin kuin lumo. Siinä on se kohta. Sitten tässä Strömin rannalla, mistä äsken mä näytin, niin meillä on saari ihan tuossa keskellä sitä Strömiä, eli sitä virtaa, sitä kylää, ihan kylän keskustan vieressä. Niin joskus kun on etelän myrsky, että on kova tuuli, niin se on ihan kuin se kiehuisi se vesi. Se on ihan täynnä niin kuin sellaisia niin kuin pyörteitä, ja sitten vielä jos sataa, niin se on niin kuin, ihan kuin olisi suuresta padasta, miltä se näyttää. Ja mä mietin silloin tehdessäni tätä väitöskirjaa, tätä historiaa, niin
mä mietin sitä niin kuin ajan olemusta aika paljon silloin. Sitten mä istuskelin siellä niin kuin rannalla ja katselin sitä veden virtaa ja mä mietin, että mikä on just tärkeää näille kyläläisille just tässä ympäristössä. Mä katsoin niitä pyörteitä. Ja silloin mä niin kuin näin jotenkin, tuli tämmöinen niin kuin merkityskiteytymä, että omat havainnot ja se mitä on lukenut ja se mitä on kuullut, niin ne kaikki silleen niin kuin meni yhteen. Ja mä ajattelin sitä, että aika on niin kuin lineaarinen, me mennään jostain johonkin. Me voidaan käsittää se niin kuin tämmöisenä pitkittäisenä, niin kuin länsimaissa aikaa lasketaan. Mutta sitten siinä ajassa on sellaisia syklisiä pyörteitä, ihan kuin siinä virrassa oli varsinkin myrskyllä, että joku tiettynä aikana tulee sellainen tilanne, että on niinku pyörteitä, ne näkyy paljon selvemmin siinä pinnassa. Ja tavallaan riitti tai rituaalina vertaisin sitä tämmöiseen niinku pyörteeseen. Että tiettynä aikana, tiettyjen olosuhteiden, tietyssä ympäristössä ihmisillä alkaa tulla myös kaipuu tehdä rituaaleja. Ja se on tavallaan semmoinen, että silloin rituaalissa, jos tänäänkin tehdään tuossa rituaalissa, niin siinä on sellainen tunne, että aika pysähtyy. Sä oot vain tässä ja nyt. Ja se mikä tapahtuu mulle tässä, niin se tapahtuu todella. Se on vaan niin kuin jotain niin kuin hyvä esitys tai vertauskuvallinen, toi puhuu jotain nättei sanoi. Vaan se niin kuin tosiaan tapahtuu. Ja tää on niin kuin samanien usko monesti, että ne kertomukset, mitä jos olette kuullut, lukenut tai kokenut itse, niin se tapahtuu oikeasti. Ne ei ole mitään, niin kuin, se ei ole kuvallisuutta, se ei ole vertauskuva, vaan se on totta. Että puhutaan hengistä, että sitten se ja se henki lähestyy mua, niin se on niin kuin totta. Ja tässä, just kun Susanne puhuu niistä äänien kuulijoista ja muusta, niin mä ajattelin silloin sitä, että olisi äärettömän tärkeää sellaisille henkilöille, jotka puhuu kuulevansa niitä ääniä, niin että siinä niin kuin sanottiin, että ei saa niin kuin leimata hulluksi, vaan täytyy kysyä, että ketä ne on, kuka siellä puhuu, miksi se puhuu. Että se täytyy ottaa tosissaan, että se on totta niille ihmisille. Ja silloin siinä tilanteessa, niin jos haluaa auttaa niitä ihmisiä, jos ne haluaa lakata kuulemasta ääniä, niin siinä tarvitsisi olla sellainen ekspertti kuin esimerkiksi Samani paikalla, joka pystyy kommunikoimaan niiden äänien kanssa. Se ihminen on siinä vaan niin kuin välissä kärsimässä. Esimerkiksi vainajahenget on sellaisia, jotka saattaa tehdä sellaista kummitukset, kiusata ihmisiä tai muut sairaushenget tai muut. Et se on sitten toinen asia, että jos on niinku, et tekee niinku tää oli tää toinen, tää sun Tiina, että hän on välittäjä, että hän olisi periaatteessa voisi toimia varmaan samanina, jos haluaisi. Että alkaa ymmärtää sitä maailmaa. No tästä nyt mä menen tähän tutkimukseen. Sitten kun mä rupesin tekemään tästä kirjaa tästä, se ilmestyi 2005 tämä kylän historia tämmöisenä kirjana, niin ihan siinä kun tavallaan ajattelee, että kirjoittaminen on niin myös taiteen tekemistä, jonkun tuottamista, tuotteen tekemistä. Niin siinä oleellisia mä keräsin siitä niin kuin kaikilta ihmisiltä, yritin olla vuorovaikutuksessa kaikkien ihmisten kanssa, niin heidän sukujensa historiat, mitkä he koki tärkeäksi. Sitten ajattelin, että mikä näiden niin kuin pienten paikka ja näiden kertomusten lisäksi, niin mitkä mä saan niin kuin yhdistäväksi tekijäksi, että jos ei siellä ole kerran sitä niin kuin kokemusta kylästä, niin mä hain vielä nämä kylän alkuperän kertomuksia, että mitä tiedetään tämän kylän alkuperästä. Ja tämä kylän alkuperä esimerkiksi, se oli hassua, että ne vanhemmat ihmiset, jotka rupesivat puhumaan kylän alkuperästä, niin miten haastatteluissa heidän äänensä muuttuu. Että tämmöisiin hassuihin pieniin asioihin rupesin kiinnittää huomiota haastatteluissa. Niin kuin esimerkiksi soutukertomuksia, mulle kerrotaan koko ajan vaan kuin soudetaan. Tai se, että tästä kylän alkuperästä. Niin jotkut vanhimmat mummot siellä pysty kertomaan sellaisia asioita, että ai kylän alkuperä, no annas kun mä kerron, no, kun ennen mentiin tästä näitä, tää Pohivinnin kanssa tästä ja tosta ja tästä. Siis oli tämmöisiä niin purjehduskertomuksia. Et mä tajusin, että ne kertoo vanhoja purjehdusreittejä. Mutta sitten kun mä katsoin, että mistä ne sanoi, että tosta kun mentiin, niin siinä on nykyään täydellinen, siinä on saari, ja siitä ikinä niin kuin silmillä sä et pysty kuvittelemaan, että siitä on päässyt isoilla purjeveneillä läpi. Koska nämä mummot halusivat korostaa sitä, että tämä kylän paikka on ollut oleellinen sen takia, että siinä on ollut useampia laivaväyliä, siis purjelaivojen aikaa. Ja se on ollut suojaisa paikka, mihin on livuttu rauhallisella tuulella. Ja siihen on ensimmäinen torppa perustettu. No, hain siis pitkän ajan kehyskertomusta tuolle kirjalle, ne on tavallaan se mun mitä mä teen koko ajan, mutta sitten miten mun mieleni liikkuu.
No se, mitä mä halusin tähän historiaan, että tässä on ollut tällaiset vesiväylät, niin mä matkustin Turun yliopiston geologian laitokselle ja siellä yksi avulias ihminen niin teki mulle tämmöisen maannousemakartan. Eli tuossa on kylän alue eri vuosisatoina. Tää on nyt 2000-lukua. Niin meidän kylä on, tää Lypyrtti, niin se on itse asiassa niin kuin tässä. Toi on saari, missä meillä on kesäpaikka tuossa keskellä. Niin ne mummojen kertomukset, niin kun mä rupesin katsoa, että se kertoo, että tuolta on menty ja tossa on vielä ummesta, tosta ei pääse. Niin se meni aina tänne niin kuin 1200-luvun aikaan niiden mummojen kertomukset, että täältä on päästy. Ja näistä vesireiteistä ei kukaan niin kuin tiennyt missään historiankirjassa mitään. Eli ihmisten puhe kuljettaa merkityksiä. Kielissä on niin kuin kauemmas joskus historiaa kuin kirjoitetussa niin kuin kielessä. Ja sitten kun me mentiin sinne maastoon ja katsottiin niitä paikallisia nimityksiä näistä kallioista, mitä ei ole kartoissa, niin niissä on näitä nimityksiä, että ne on niin kuin, että siellä on ollut kaasakallio, eli siellä on ollut tuleet, jotka on pelottanut tai ohjanneet ihmisiä niin kuin purjelaivojen kaudella tulemaan näitä väyliä pitkin. Et aivan selvästi näki sellaisista yksityiskohtaisista merikorteista, että mistä siitä on mennyt vanhat vesiväylät. Eli näin niin kuin rupesi pääsemään muistin ja kielen sanojen kautta aina kauemmas historiaa. Tämä esimerkki kuva, niin nykyään niin tämä on tästä saakka täysin ummessa, mikä johtuu niin kuin maan nousemasta. Tämä on joskus 1920-luvulla otettu kuva, mikä johtuu maan nousemasta, mutta sitten tietenkin rehevöitymisestä. Et sehän on se vielä hankalampi tekijä tässä nyt. Eli tämä on ummessa, tässä on kaislikkoa ja maa on noussut. Eli tämä kylän koko juttu muuttuu niin, että näyttää, että sieltä pääsee vain yhtä isoa väylää pitkin. Ei, vaan siitä on päässyt niin kuin monia eri väyliä ja se on ollut tämmöinen niin kuin risteytyskohta. Eli koko niin kuin maantieteen kuva tuntuu muuttuvan. Ja se ensimmäinen, miltä ajalta se ihan se eka se? Ajanlasku alku 0. Siis niin kuin Jeesuksen syntymän aikaa. Niin, joo. Tuo koko väylä niin kuin järvi Ruovon alue, ei siinä ollenkaan ikään kuin vapaata. Ei edes soutaen pääse. Mun 20 vuotta sitten päädettiin soutaen. Se on hyvin matala tuo salmi. Joo. Ja niin kuin tiedetään, että saaristo on erittäin kivikkoista alueet, että siellä ei helposti mennä. No sitten mä rupesin puhua tästä, että tämä on niin kuin vesitieteellinen tämä sijainti, että tämä ei ole enää maantieteellistä. Mä rupesin pikkuhiljaa oma ajattelu muuttumaan enemmän ja enemmän siihen, että nämä ihmiset on ihan tällaista niin kuin veden kanssa, että eihän nämä mitään maalapsia ole. Että nämä ajattelee niin kuin hyvin niin kuin veden kautta asioita koko ajan. Ja se vahvistui esimerkiksi siinä soutukokemuksessa, että jos sitä vieläkin katsotaan sitä soutukokemusta, kun ne kerrotaan mulle siitä, että miten soudetaan, niin ihmiset puhuu siitä, että pitää ottaa huomioon virrat, jotka kulkee tietenkin veneen alla, saattaa kulkea ihan eri suuntaan kuin aallot. Virtahan saattaa olla ihan toisen suuntainen kuin aallot tai tuuli. Sitten pitää ottaa huomioon, tuuli on yksi tekijä, virta on yksi tekijä. Sitten millainen vene sulla on yksi tekijä. Eli kun soutaa, niin siinä täytyy olla koko ajan monta asiaa mielessä. Ja mä otin siihen tällaisen tulkitsijan, kun tämä samalla Latour-tyyppi, joka on sosiologiaa yrittänyt uudistaa, niin rupesin miettimään, että mitä jos näitä voisikin näitä erilaisia asioita, niin sanoo hänen termillään toimija, eli actor, tai sitten silloin actant, joka ei vielä puutu, anna merkityksiä, tuo vielä, niin osallistu siihen toimijaan. Niin sellaiset toimijat, jotka tekee sitä merkitystä, niin niitä voidaan puhua, että ne on niin kuin varsinaisia toimijoita. Eli soutukokemuksessa esimerkiksi virta on toimija, tuulet on toimijoita, vesi sinänsä on toimija. Se, mikä sä olet ihmisenä, miten sä osaat soutaa, niin sä oot toimija. Siis kaiken, mikä vaikuttaa siihen tiettyyn asiaan. Ja silloin esimerkiksi nämä soutukokemukset näyttää siltä, että siinä kerrotaan niin kuin elämän taidosta, elämän katsomuksesta. Että saaristolaiset joutuu ottaa koko aika, no niin monessa muussakin tietenkin ympäristössä elävät ihmiset, jotka elää niin kuin ottaen huomioon ympäristönsä, että se otetaan huomioon siihen, mitä tapahtuu. Että ei vaan niin kuin, että aijaa, että joo, että ilmastonmuutos, okei, en välitä siitä tänään enää yhtään sen enempää. Sitten tässä vedessä, niin tähän tulee mukaan esimerkiksi rehevöitymisen takia, mutta just monen muun asian takia, niin sinilevä
Et ihmiset oli niissä haastatteluissa niin yksi, missä tuntui, että ihmiset jopa niin sanotusti uikutti, eli itki, kun he puhuu veden saastumisesta. Ja tämä veden saastumisen, niin nämä tämmöiset nostalgiset kertomukset 60-luvun kirkkaasta vedestä, kun näki niin monta metriä tuonne merenpohjaan, että ahvenen niin selkäevät näkyivät selvästi, kun olin lapsi ja istuin laiturilla, niin sehän on täysin mahdotonta nykyään. Niin nämä tämmöiset niin nostalgiset kertomukset, niin mä huomasin, että niitä alkoi tulla aina silloin, kun että tärkeät asiat haastatteluissa, mitkä oli niitä tärkeitä, niin oli se, että ihmisen niin tunteet oli mukana. Eli se tunne on se keskeinen asia. Ja tästähän Otso Kautto puhuu silloin rituaalin kohdalla. Et mikä siinä on oleellista, niin sen täytyy olla koskettava, ja sen täytyy vedota tunteisiin. Siis se, eihän se ole, vaikka näyttäisi kuin hienon jonkun esityksen, niin ei sillä ole mitään tekemistä, jollei se niin kosketa. Ja koska me ollaan kosketuksessa, niin me ollaan vuorovaikutuksessa. Et ihmiset on niin kohdakkain, kasvokkain toistensa kanssa. Tai ihminen on vuorovaikutuksessa niin ympäristön kanssa. Ja tämä liittyy samanistisesti, tämän asian voisi sanoa sillä tavalla, että samanismi perustuu sellaiseen niin kuin ajatuksen kuin animismi, tai animistiseksi tämä on joskus sanottu. Ja se idea on se, että kaikki on elävää, kaikella on henki. Että mikään ei ole, niin kuin, että samani pystyisi periaatteessa, siis jos tarvittaisiin, niin voisi ottaa yhteyden tähän koneeseen. Että tämä ei ole kuollut, tämä on elävä. Samoin niin kuin kaikki, ihan mitä ikinä näet, ruumiin osat, kehon osat, kaikella on oma henkeensä. Ja sitten kun lähdetään tekemään parannusta tai muuta, niin silloinhan lähdetään niiden henkien luokse kysymään niitä, mitä. Jolloin tullaan niin samanin rooliin, että se on niin tämmöinen välittäjä ennen kaikkea. Onko tuossa lähellä Kirjolohen allaskasvattamia? On, ihan. Kyllä. Jotka oli sen sinilevän aikansaajia. Yksi niistä joo, kyllä on. Ja näistä sinilevistä vielä, niin tämä sinilevän mä oon ottanut tutkimuksen myös yhdeksi toimijaksi, koska se on se, mikä sieltä kertomuksista, haastattelukuvauksista tulee koko ajan esiin, nyt kun on sinilevää. Sehän on mikä se on mikrobi, mutta se on ihan sinibakteeri. niin. Mutta se, että sekin on levä ja se on paha vaan silloin, kun sitä on liikaa. Et mikään ei ole niin kuin itsessään pahaa, vaan se on väärässä paikassa tai sitä on liikaa. No, tutkimuksellisesti niin nämä omat kokemukset niin pystyy kirjoittamaan tämmöisen autoetnografian avulla. Auto tarkoittaa sitä, että tutkija tulee osaksi tutkimusta. Rantaharakan mä oon ottanut tähän sen takia, tai meriharakan molemmilla nimi sanotaan, niin näitä ensimmäisiä kesäasukkaita, jotka tuli tänne kylän aikoina, niin niitä kutsuttiin rantaharakaksi. Et se oli niiden lempi- tai pilkkanimi. Idea johtuu siitä, että ne pitää meteliä kovasti ja sitten ne yleensä on rannalla. Et alkuperäisasukkaat, jos näin sanoisi, niin kuin aborginaalit siellä kylässä, niin ei ne viihtynyt rannalla ja syy on myös se, että mahdollisuus hukkua, ei sinne turhaan mennä. Me niin kuin auringon ottamiset tai saunomiset oli aika outoja paikallisten mielestä aluksi. Eikä tässä ole, että vaikka mä puhun näin niin kuin nostalgisesti, niin se ajatus on siitä, että totta kai esimerkiksi luotsilaitos, kun on ollut tässä kylässä, niin se on ensimmäisenä käyttänyt pelastusliivejä ja järjestänyt uimakouluja. Että kyllä se niin kuin elämäntavan jotkut muutokset siellä on ollut tosi hyviä. Siinä on sinilevä, tämä on Tjökkarista tämä kuva, että noin vahvaa puuroa oli vasta tänä kesänä meidän kylässä. No sitten tästä on tästä tutkijasta, että mä oon nyt tässä jo esitelmän aikana sanonutkin siitä, että samania, niin sitä voitaisiin puhuta, että se on niin kuin välittäjä. Se on kahden maailman välillä oleva ihminen, joka kulkee henkimaailmaan tai tuonpuoleiseen tai toiseen tietoisuuteen, miten sitä ikinä ihminen kutsukaan. Menee sinne ja sillä on tehtävä, minkä takia sinne mennään. Ja kun se tulee sieltä takaisin, niin se tuo sen viestin tai parannuksen tai voiman sitä tarvitsevalle. Eli siinä on vähän niin kuin kätilö tai niin kuin, että siinä ei ole olemassa sellaista niin kuin, suursamani on se, joka on paras välittäjä, joka pystyy niin kuin, tekemään tätä asiaa, mutta se ei riipu, että se ei ole itse mikään, niin kuin, jos puhutaan mahtimiehestä, niin se mies itse ei ole mitään. Et mitä pienempi siinä on, mitä vähemmän uskoo itsensä, niin sitä vahvemmin tuntuu asiat toimivan.
samoin tutkia. Ja mun mielestä tämä on niin siitä, mitä puhuttiin täällä rituaalien tarpeellisuudesta ja muusta. Mun mielestä tutkijoiden rooli on tosi tärkeä nykymaailmassa, tai taiteilijoiden, koska hehän on myös tiedon etsijöitä, he välittää asioille, mutta miten se tehdään niin on todella oleellista. Siinä pitää olla vuorovaikutuksessa niiden ihmisten kanssa, joista sitä tutkimusta tekee. Et se, että täytyy käyttää kokemuksellisuutta, omaa kokemusta, niin sehän on jokaisen tutkijan oma valinta. Et mä itse tein sen niin, että mä otin osakseen tutkimusta, mutta en pelkästään itseäni tutkimalla väittäisi Lypyrtistä yhtään mitään. No sitten kun ottaa tämän kokemuksellisen puolen siihen mukaan, niin mä huomasin ajattelevani tästä omasta koko historian keruuprojektistani tämmöisenä pitkänä rituaalina, jossa mä olen ollut vuorovaikutuksessa ihmisten kanssa, kerännyt niistä ja heidän avullaan yhdessä tuottanut menneisyyden ääniä tähän päivään. Siellähän hyvin paljon ihmiset kertoivat, mitä aikaisemmat ihmiset on tehneet tai kokeneet, toistivat heidän sanojansa. Jos te olette esimerkiksi ollut oikein läsnä joskus jonkun hyvän tarinankertojan seurassa, niin hehän on ihan kuin siinä olisi, vaikka on yksi ihminen ja kertoo tarinaa, niin siinä on ihan kuin siinä olisi kollegio ihmisiä mukana. Ihmiset muuttaa ääntään. Et aivan kuin ne vanhat ihmiset puhuis näiden ihmisten kautta. Ja mä otin myös tutkimukseni esimerkiksi tämmöiset, jos puhuttiin vainajista, että joku on tehnyt joku arvosouti näin, niin mä otin arvon toimijaksi. Arvo tuli mukaan siihen tutkimukseen sieltä rajan takaa, vaikuttamaan siihen, että tästä kylän historiasta ja tästä kylän merkityksestä, mikä tämä kylä on, niin hän vaikutti siihen. No sitten kun mulla oli tämä kokemuksellinen juttu ja mä otin mukaan ne merkityskiteytymät, niin yksi vahvimpia kokemuksia mulla oli sellainen aamu-uintireissu siellä itselläni, missä mä olin just kuullut tästä niin kuin sinilevän, että sinilevää siellä ja sinilevää täällä ja koska se tulee kylään ja sitä paljon puhuttiin. Ja totta kai mä nyt sen itsekin koin, että se on niin kuin ikävä asia, mutta se täydellinen niin kuin tajuaminen siitä, kuinka vakava paikka se on, niin tapahtui aamu-uinnilla, kun mä käyn säännöllisesti aamu-uinnilla ja nämä paikallisetkin sanoivat, että aamu-uinnit on niin kuin rituaali. Ja varsinkin naiset tekee aamu-uintia. Aamulla auringonnousun jälkeen tai ennen menet mereen, käyt uimassa ja nouset sieltä. Kaikki on, niin kuin, tuntuu hyvältä. Sitten mä muistan sellaisen kerran, että kun mä tulin heinäkuun puolesvälissä sieltä ylös, niin mä huomasin, että mulla on oma iho ihan semmoinen niin kuin tahmea. Ja maistui suussakin ihan kuin olisi jotain hunajaa tai jotain ottanut. Ja kun mä katsoin siihen veteen, niin siinä oli tätä sinilevää, niin semmosia, kun se tulee ensin niin kuin hiutaleina. Ja sen jälkeen niin mä rupesin päättää sitä, että mä en voi jättää tutkimustani siihen, että mä vaan kerroin, että näin on ollut, että mä oon vaan välittäjä, että näin ja näin ja näin. Että tästä täytyy ruveta tiedottaa tästä asiasta. Että tämä muuttaa niin kuin tutkijan luonnetta tämmöisen emansipatoriseen suuntaan. Sä et ole enää tulkitsija, vaan sä haluat myös muuttaa asioita. Eli se oli mulle henkilökohtaisesti semmoinen iso merkityskiteytymä. No sitten toi kirja oli jo julkaistu ja mä en ottanut siihen vielä sellaista niin kuin kantaa. Mä halusin sen antaa niin kuin kylälle sellaisen historiakirjan, missä mä en lähde niin kuin paasaamaan, tuomaan sitä omaa ääntäni sinne vielä liian vahvasti. Niin mulla tuli sellainen olo, että mulla on joku asia vielä tekemättä. Ja sitten niihin aikoihin niin Kustavis, just meidän kylässä tuossa on sanomalehti-ilmoitus, niin sattui tämmöisestä vanhasta kalastusaluksesta niin vuotamaan kevyt öljyä 7000 litraa ihan siihen meidän kylän keskustaan. Ja se näkyy nyt tuolla kuvassa, niin se kylän keskusta, niin se on täällä näin. Niin siellä on tollainen, niin kuin, se näkyy se kevytöljy tommosena niin kuin vaaleampina raitoina. Ja mä olin itse silloin saaressa ja noi on meidän tuttuja rakennusmiehiä, me rakentaa saunaa siellä. Ja mun mielestä tuossa kuvassa heijastuu hyvin se, että ihmiset menee ajassa eteenpäin ja rakentaa tulevaisuutta ja sitten siellä on meillä takana se semmoinen niin kauhuskenaario. Niin vaikka on kauhean kauniin näköistä, että merestähän tulee joskus jopa hyvin kaunis, kun siinä on öljyä laineilla. Tää on rannasta, mihin sitten pistettiin tällaiset niin kuin suojaputket siihen rantaan, ettei se tarttuisi se öljy rantakasvillisuuteen. Ja sitten se tuntui aika pahalta, kun just siinä yhteislaiturissa, mikä ennen oli kyläläisten niin kokoontumiskesku, missä käytiin kauppa-autolla, ostettiin jätskiä, juteltiin ja vaihdettiin kuulumiset, ei enää kun kauppa-auto ei enää ole, niin siinä olikin niin öljyntorjuntakalusto.
Et se kaikki lähti, niin se ympäristö puhuu mulle niin vahvaa kieltä, että nyt tästä täytyy lähteä enemmän niin kertomaan näistä ympäristöongelmista. Eli se koko tavallaan oma historiaprojektini kylän tutkimuksesta muuttui tämmöiseksi, missä pitää niin kuin ruveta enemmän kertoa siitä asiasta, mitä siellä tapahtuu, ympäristöstä ja veden tilanteesta. No sitten kun lähtee tekemään tämmöistä tutkimusta, niin täytyy totta kai ottaa huomioon koko aika lukija, että ei sitä voi mitä tahansa kirjoittaa. No nyt siihen veden merkitykseen, koska siinä vaiheessa kun kylän historia saatiin kirjoitettua kirjaksi, niin mä koin, että se tavallaan sellainen neuvottelun keskus tai se, mistä ihmiset oli kiinnostunut kylän historiaa, niin se oli tehty, se oli annettu kuin rituaalissa, niin se oli kerätty, niin kuin, että toi olisi sen rituaalin niin kuin konkreettinen kiteytymä toi kirja. Niin sen jälkeen ihmiset niin oli kauhean tyytyväisiä ja onnellisia ja käytetään lähes käsikirjana siellä sillä tavalla, että ihmiset kulkee paikasta toiseen ja katselee niitä asioita, että mitä täälläkin on ennen ollut. Siitä oli hyvin käytännöllinen opus. Yhä ihmiset puhuu vedestä. Ja se veden merkitys, niin mun seuraava ajatus on lähteä tutkimaan tätä niin kuin ihmisen muistin ja kielen yhteyttä niin, että kuinka kauas me pystytään kirjoittamaan historiaa, vaikkakin me joudutaan niin kuin tuhansia vuosia joskus ottaa askeleita taaksepäin. Ja siinä niin kuin, täällä on ollut hirveän niin kuin mielenkiintoisia esitelmiä tästä niin kuin samantyyppisestä ajattelusta. Että tämmöinen, niin kuin, se mitä mä itse samanina toimiessa oppinut, niin se ajattelu ja se miten sä teet näitä niin kuin merkityskiteytymiä tai että sä ymmärrät jostain asiasta, niin se on ennen kaikkea sellaista niin kuin hypähdyksellistä ja se ei ole välttämättä loogista. Että se on, niin kuin Susannen esitelmässä puhui just siitä, että se tapahtuu semmoisten assosiaatioiden avulla. Niin näistä kuvista voisi sanoa sen, että veden merkityksestä, mitä mä oon tähän mennessä nyt löytänyt, että mitä vesi on merkinnyt. Niin jos tuossa kylässä oli vielä joitain niin tämmöisiä henkiolentoja, niin kuin näkki tai talonhaltijat esimerkiksi, oli myös laivanhaltijoita, niin kuin tonttuja, niin ei paljon muuta. Sitten puhutaan niin kuin paikan merkityksestä, ihmisten sukupaikat, että paikoista on tullut tosi tärkeitä, tämmöisistä pienistä yksittäisistä paikoista. Mutta jos me katsotaan vettä paikkana, niin se niin kuin veden paikkahenget, niin Vennamo ja Näkki on esimerkkejä siitä. Niin niitä on ollut tuolla 1500, toi EAA on ennen ajanlaskun alkua, eli sama kuin, niin Jeesuksen syntymän aikaa. EKR itse asiassa. Niin silloin on ollut meidän niin kuin kansanrunouden avulla pystytään tutkimaan näistä, että vettä on veden tämän nimisiä. Ne on ollut niin kuin paikkahenkiä. Mutta sitten jos mennään kauemmas historiassa, että miten me ihminen on kokenut sen veden, jos puhutaan kokemuksesta, että pystyykö tämmöiset niin kuin muisti tai kieli, voidaanko me sitä niin kuin lähteä merkitystä tutkimaan, mikä on aina kokemuksellinen ja tarkoituksenmukainen. Niin sitten 5000 vuotta EAA, niin sieltä lähtien on Suomen kansanrunoudesta, kun sehän on kerroksellista tämä kansanrunous, niin puhutaan Väinämöisestä. Ja se on tämmöinen kulttuuriherros eli kulttuurisankari. Ja tähän Väinämöisen, että miksi puhutaan Väinämöisestä suurena tieteenä ja samanina ja hänen toiminnastaan, niin siihen on vaikuttanut vahvasti rauta-aika. Siis tämä kivikauden jälkeinen aika ja skandinaaviset kulttuuritavat. Et haluttiin niinku henkilöistää, tehdä tämmöisiä sankareita. No sitten kun mennään vielä kauemmas, niin tästä Väinämöisestä se, että mitä se liittyy veteen. Väinä on suomen kielen vanha sana ja tarkoittaa tyyntä vettä. No jos mennään vielä kauemmas, 9000 ennen ajanlaskun alkua. Nämä ei ole niin kuin mun ajatuksia, niin nämä on Anna-Leena Siikala, joka on tutkinut suomalaista samanismia. Niin tämä Väinämöinen sana saattaa tulla niin kuin tuolta vielä kauempaa, jolloin veden henkeä tai vettä itseään, sitä elävää vettä, niin sitä on saatettu kutsua veden emoseksi, eli veden äidiksi. Ja se on, kun äiti on joku, niin sillähän on myös lapsia. Ja tämä veden emonen, niin tämä liittyy tähän Väinämöiseen sillä tavalla, että on sellaisia vanhoja maailmansyntymyyttejä Suomessa kuin Sotkan munaksi kutsuttu myytti esimerkiksi.
että tämmöinen veen emonen kelluu vedessä selällään ja pitää polveaan siitä vedestä koholla. Ja sitten tulee sotka, joka laskeutuu hänen polvelleen, tekee pesään ja siihen tulee useampi muna. Muistaakseni 7 munaa, josta on 1 rautamuna. Ja sitten vee-emonen ei jaksa olla paikallaan ja vaihtaa asentoa ja se pesä hajoaa ja putoaa ja ne munankuoret myös. Ja sitten siitä munankuoresta niin osasta tulee niin kuin alinen, eli se on niin kuin henkinen maailmankaikkeus, eli maan alla oleva todellisuus. Ja myös niin kuin se maan kansi. Toisesta munankuoresta tulee ylinen, eli kaikki mitä me nähdään niin kuin taivaan kannen alla. Ja sitten siinä välissä on keskinen, eli se todellisuus, missä ihminen elää. Ja sitten tästä myytistä, niin jos meillä ajatellaan, että niin sit sen myytin mukaan vielä, niin siitä syntyi pikkuhiljaa Väinämöinen ja se on se ensimmäinen kulttuuriherros. Näin se yksi tarina kertoo. Mutta tämä veen emonen, joka saattaa olla myös niinku historian kuvausta, että miten meidän oma merkitykset on muuttuneet ajan kuluessa. Että toi vesi niin kuin itse on ollut se meidän emomme aikoinaan. Että on saattanut olla sellainen aika, jolloin vettä ajateltiin äidiksi. Että jos me ajatellaan, että nykyään puhutaan hirveän paljon, että me ollaan niin kuin maanlapsia ja nisäkkäitä ja niin kuin, mehän ollaan täällä maallahan me kuljetaan, meillä on kansallisvaltio. Ja kaikki ajattelu on sellaista, että maalta käsin mennään esimerkiksi merelle. Niin aikaisemmin, mikä vielä säilyy, se asenne tai se elämän katsomus säilyy niiden niin kuin esimerkiksi saaristossa. Että me ollaankin niin kuin veden ehdoilla. Että me ollaan niin kuin veden lapsia. Meistähän on aika iso osa vettä. Ja me tarvitaan vettä niin kuin eläksemme, me tarvitaan vettä juodaksemme. Että joka päivä kun te juotte vettä, niin se on niin kuin hengissä selviämistä. Me ollaan hengissä. Jep. Alkaa olla minuutti aikaa. No tästä niin mä ajattelin vetää ihan tämmöisen viimeisen kuvan tähän rituaaliteemaan vielä niin. Tässä on varmaan jollekin tuttuja paikkoja, olisiko? Tää on Tosi tuttu paikka. Eikö? Joo. Tää on nämä, missä on enemmän vihreitä, niin ne on Jänessaarelta Solovetskin luostarin läheltä. Ja siellä on vanha siis Vienanmereltä. Siinä on vanha prosaamelaisten eli esisaamelaisten jatulintarhoja ihan täynnä toi saari. Ja sitten siellä on tietenkin ortodoksinen kirkko tämmöinen kappeli, mietiskelykappeli. Mikä kasvi tuossa peittää tuossa? Se on jonkunnäköinen kanerva mun mielestä. Ja tuosta sanoakseni vielä, että ristihän on alun perin lähteenmerkki, niin kuin Jeesuksen aikana, niin lähteet merkittiin ristillä. Ja se on myös se Jeesuksen niin kuin yksi kristinuskon vahva symboli, että minä olen niin kuin elämänveden lähde. Ja nämä kuvat sitten taas, niin tämä on läheltä sitä Uikujokea, mistä tänään oli joku kuva. Mä olen menossa siitä edellisen länteenpäin yhden joen yli ja sitten sen jälkeen on Uikujoki, missä on paljon näitä kalliopiirustuksia. Siinä on silta, jonka veen emonen kerran pani ihan rämäksi. No niin, sillä lailla. Joo. No sitten näiden sanojen niin kuin kulkeutumisesta ja miten sanat kantaa merkityksiä ja muistia. Niin Ilpo Saastamoisen tutkimusten mukaan niin shamaani, niin siitä on sanottu, että se tulee evenkikielen sanasta shahman, hän joka tietää, hän joka näkee. Mutta tämä tietäminen korostuu ehkä esimerkiksi meidän niin kuin Väinämöisen tietäjässä, joka on ollut niin kuin shamaani. Mutta myös se näkeminen, se ei ole niin kuin visuaalista näkemistä, vaan se on semmoista tietävää näkemistä, mistä sä puhuit tänään ehkä niin kuin kuulemisen kautta. Niin kuin nähdään asioita. Et se on niin kuin kaikki aistit läpäisevä, että sä voit kuulla värejä tai nähdä ääniä tai niin kuin tällaisesta on puhuttu tämmöisestä moniaistillisuudesta. Mikä pitää mun mielestä ihan hyvin paikkansa, että siinä kun on samanistisessa tietoisuudessa, eli jos puhutaan tämmöisestä magical consciousness, niin siinä aistit sekoittuu niin, että sä alat vaan niin kuin oivaltaa asioita silleen, niin kuin, että se oivallus tai tietäminen, niin se ei ole välttämättä aina ihan sanallista, että se sanallinen ilmaisu saattaa tulla myöhemmin. Tai sitten on just enemmän tietäjiä, jotka pystyy niin kuin puhumaan, että se sanallinen tulee mukaan siihen niin kuin yhtä kaikki, että sanakin voi olla toimia tämmöisessä henkisessä magical, maagisessa tietoisuudessa.
Ja se, että se ei ole niin kuin irrallinen, että se ei ole niin, että sun pitäisi olla silmät kiinni ja sit sä oot jossain maagisessa tietoisuudessa, vaan se, että sä oot, että niin kuin noilla shamanistisilla peruskursseilla olen pitänyt niitä aika paljon, niin mun mielestä niin kuin oleellista on saada ihmiset ymmärtää siitä, että mitä henkisemmäksi, mitä niin kuin enemmän sulla on niin kuin tämmöinen shamanistinen tietoisuus, niin sitä enemmän sä tulet niin kuin jalat maan pinnalle. Että susta tulee sellainen ihminen, joka todella välittää siitä, että sä kuljet maan päällä. Että sä tunnet veden, että sä tajuat, mistä sä oot lähtöisin. Ja no, tähän Ilpo Saastamoisen etymologiseen tutkimukseen. Intian yksi sana, hän on sitä mieltä, että shamani saattaa tulla sanasta sham, kirjoitan saem, mutta ei ollut mun tietokoneessani sitä kirjainta. Niin se tarkoittaa, Intian jossain etymologisessa sanakirjassa niin on 60 sivua tälle sham niin kuin sanalle selityksiä. Ja esimerkiksi sama sham tarkoittaa riittiä, silmää, tietoa, laulua, lukua, soidin, tanssi, kutu, juoma, vaahto. Siis nämähän on sit aika monet niin myös hyvin ihmisen kannalta erottisia. Ja ne tarkoittaa myös sitä, että aika-käsitys on luultavasti syntynyt sillä tavalla, tämä on Ilpo Saastamoisen ajatus, että niin kaikista merkittävintä on ollut naisten niin kuin, kuukautisten esimerkiksi aikajaksojen laskeminen, jotta tiedettäisiin, että koska voidaan tehdä niin kuin hedelmällisyyttä lisätään. Joka liittyy taas sellaiseen sykliseen ajankäsitykseen. Naisethan, sen takia monesti sanotaan, että naisilla on mahdollisuus esimerkiksi olla vahvemmin samanistisessa tietoisuudessa, koska he on niin vahvasti kiinni kierrossa. Eli ihan kuukautiskierrossa eli luonnonkierrossa, että he kokee sen kehossaan. Siinä tulee myös tämä aikakäsitys. Joo, tässä on